Moi, minä on Tupu ja kuten sinä saatat huomata, minä olen maid-asussa. Minä tällä hetkellä maid-asussa. Vaan sen takia, koska minun seuraajat on saanut minulle 70 000 tilaajaa. Ja minun täytyy nyt leipoa kakku tässä. Eli joo, minun pelikanava sai 70 000 tilaajaa täyteen ja minun rakkaat katsojat totta kai päätti, että hei, Tupu, osta maid-asu ja leivo se päällä kakku. Kello on yksi yöllä. No, onneksi tätä hommaa helpottaa se, että on myös minun synttäri. Ja tänään on minun synttärijuhlat. Eli joo, minä todellakin toivon, että nyt olette viimeinkin saanut sen, mitä työ pyysitte. Ja minä myös toivon, että nautitte tästä videosta yhtä paljon, kun minä vihasin sen tekemistä. Mutta ihan tosissaan, minä haluan sanoa, että iso kiitos kaikille, jotka on tilannut minun pelikanavan. Ja toivottavasti tämäkin kanava joskus saa samanlaisen seuraajamäärän. Mutta sen pitemmättä puhetta, mennään katsoa, mitä ihmettä minä saatiin kaveriporukalla aikaiseksi samaan aikaan, kun me vietettiin minun synttäreitä. Mie en luota minun leipomistaitoihin. Meillä on pari kaveria tuolla kameran toisella puolella, jotka auttaa minua. Mut joo, me joudun pitää tätä maid-asua niin pitkään päällä, kunnes myös saadaan se kakku tehtyä. Me toivon, että tykkäätte tästä videosta ja me todellakin toivon, että teidän ensimmäinen video, mitä te näette mun kanavalta. Joo. Mara, me ei kai tarvii nyt sun apua. Tää kakku tulee olemaan suhteellisen yksinkertainen ja tällä hetkellä te näette kaikki nämä ainekset, mitä me tullaan käyttää siihen kakkuun. Valtsa kuitenkaan ei ole yksi niistä aineksista. Anna mia, okei. Okay. Jos minä en jaksa sensuroida teitä sit 3 tuntia mun videolta, jos ei nyt tuut siihen, niin minä sensuroin sitä. Näkyy tämän ikkunan kautta. No nyt sun äiti on varmasti hyvin ylpeä, kun se näkee. Totta kai se on ylpeä. Me veikkaan, että mun äiti ei ole hyvin ylpeä, jos se näkee tän. Okei, Mara, mikä on ensimmäinen asia, mitä meidän täytyy nyt tehdä? Ei kakku pohja, mutta mitä se tehdään? No ensin otetaan ohje, joka tänään toimii valijana. No, meitä ei ole sponsoroitu, niin minä... Oho, nyt tuo kompensoidaan kyllä jotain. Me käytetään vaan 3 kanavaa, niin miten täytetään. Okei, okay, no. Mieluummin on veri. Ensimmäisenä laitetaan uuni päälle, mikä meillä on jo on päällä. Jo päällä. Mm-hmm. Ja siellä on pizza. Kananmunat on ollut huoneen lämmössä, koska niitä ei kuulukaan säilyttää jääkaapissa, minkä minä vasta opin. Kyllä me säilytän niitä aina, ei se varmaan tapahtu. Ei kuulu jääkaappi. Siihen kuulut jääkaappi. Noniin, okei, okay, meillä on 3 kananmunaa. Joo, sä ensin rakoat ne erikseen lasiin. Yksi kerrallaan hajotat ne lasiin, koska että jos ne ei olekaan syömäkelpoisia, niin sitten saa pois välistä. Kyllä on huoneen uutisia, meidän kaikki lasit on kulutettu. Ai joo, noin tämmöisesti vai? Valtson naama sieltä. Pahkataan sokeri. Kananmunan kanssa. Okei. Okay. Tulee 1 desi. 1 desi. Näytäkää mitä desi. Miks tässä on 1 desi? Tässä on 1 desi. Joo. Hyvä. Noniin. Ja nyt se pitää matkata. Joo. Tervetuloa makumatkalle maailman yrjöttävimpiin keittiöihin. Mä oon kattonut liikaa sisään tulvapatkavideoita. Me on hyvin pahoillani kamera, mutta meidän täytyy mennä tuohon tiskipöydän ääreen, niin te ette varmaan näe tätä koko vatkausoperaatiota. Mut tässä on tää nytten, ja sitten te näette sen, kun se on valmis. Ei, gimme that. Mä haluan vatkata munaa. Hylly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 l
jumala. Mitä tässä tapahtuu? Mitä? Se on hirto. Ei, päästö meihin. Mä laitoin vittu pirran päälle, niin se irtos. Tää on mahdollista. Miten se menee takaisin tuonne? Vai meneekö se ollenkaan? Tää on mahdollista. Siis... Mä tiedän mitä mä teen. Ja se on luonnolle maisto. Se näin. Mun maistoista on kaikki kiinni, tää on kyllä. Ai saa. Se menet takaisin tuonne. Ne onnistu rikkomaan matkaimen. Mä olin 10 sekuntia pois paikalta. Mut omituinen ei oo ikinä käynyt tolleen. Mä tuli rupee sapumaan tämmönen hirveen meteen. Huuda! Ei tarvii! Huutakaa! Voimat aineet yhteen! Paljon me tarvii kakaojauhetta? Saa sun oman maun
on mukaan, koska tähän ohjeeseen ei kuulu sitä. Okei, paljon me laitin tätä? Puol desiä. Paljon me tätä laitan? No. Paljon tätä tulee? Desi. No niin, tässä on nyt desi. Vaikka onkin mun vahvempi käsi, niin tää rupee tuntumaan ihan kylältä. Yksi teosista. Ja sitten tuota, yksi, kaksi. Teosista. Noin mä rakkaan. Nyt sä sekoitat sen kuivat jutut keskenään. Tuonne pikkuhiljaa. Joo. Ja sekoitat tois sitä toista. Joo. Näin. Tätäkin mä teen vaan sitä niistä pataa, koska niinku siis se, että sä joudut vielä niinku jollain tavalla niinku erikoisesti patkaamaan. Ja nyt sä sekoitat sen samalla. Se on kyllä sen näköisesti, että tota voisi syödä vaan suoraan tuosta purkista. Tää. Voi voi! Keren liikaa eikä susta yhdessä. Toi on nyt niinku hiukan väärä kuvakulma tähän hommaan, mutta tuota... Jälkikäteen käsien peseminen. Ei, kunhan pitää pestä välissä 1000 kertaa. Ja se pitää pestä kyllä ennenkin. No niin. Tiedät se fire damage kädessä tukalama ulhokädessä. Joo, ja sit siellä kaadat ja nuolet sen alas sieltä. Kaadan. Niin. Kokonaisuudessaan. Niin, totta kai. Makutesti väliin. Mistä sikä? Tiedäks mä tämän mahdollisimman tiedän? Mie en halua näyttää tuota teille. Maistuu suklaa. Mitä nyt? 30-35 minuuttia. Oh my god. Tää on muuten itse asiassa aika kliinisti lähti tuolta. Miten mä osaan? 3 ilmeisesti. Kurjaa. Niin sä otat sen pienen kakun. Ei tupu, sä piti ottaa tää niinku tästä rajasta, mut okei, mennään. Mä maistuu ihan siltä, tiiäksä, kun mä otan vettä pölypussiin. Ja sit sä juot sen. Älä puukota ittees. En. Ehkä 2 on riittävä. Polo parvekkeja Santos. Onko 2 riittävä? On, mutta lautanenkin on riittävä. Ja nyt sä pyyhit housuihin. No tää on vähän likainen lusi. Siis toi on ihan vitun iso suklaa keksi. Ei se niinku katsot. Ei se niinku katsot. Suklaa keksi. Se on kakku eikä keksi. Lekis. Noin. Ja nyt mä vaan... Joink. Päälle. Noin, se on valmis. Se on siinä. Miten Minecraftisessa tehtiin kakku? Viljaa, munaa, maitoa. Ja sokeri. Ei se tarvii sokeria. Mä voin syödä lopun. No niin, nyt sun täytyy vaan enää yrittää se. Joo. Koko pöytä lähti. Mä sanoin, että siihen eri värisen uutta. Mä pukesin. Niin sehän kirjaa, niin nyt sä valitset. Me etin vaan vetä. Jes! Eikö se oo siinä? Joo, on. No, nyt vaan. Loistavaa. Kello on 2 yöllä, me haluun nukkumaan. Älä nyt heitä sitä kakkuu muualla, kun yritän ampua näitä sinne. No. Jos tää video saa 10 000 tykkäystä, niin tubu heittää ton kakun itseänsä oman naamansa. Pelataan, kun siinä menee siinä 10 000 tykkäyksen sekaan, jääkö joku 3 kuukautta. Se on edessä vitun kakku toi kaapissa. Ja niin, seuraavana aamuna. Sehän on reittiä. Eihän mulla mitään sellaista. Katkauttaa kirjaimia. Kaunista. Siinä se on. Taste test. Ihan hyvä, vaikka itse teen. Et sä et kuulemma tee. Se on kakku. No niin, eikö entä ollut tässä? Ja se taitaa olla se tältä videolta. Kiitos, että katsoitte tämän videon ja me nähdään ensi videon parissa. Me tiedän, tämä video ei ollut kauhean spessuvideo, mutta me on tekemässä myös mun pelikanavalle Q&A-videota, joka tulee tuossa lähiaikoina, kunhan me saan ilmoitettua teille, että me haen kysymyksiä mun Discordissa. Mutta ennen sitä iso kiitos siitä, että sä katsoit tämän videon ja kiitos, kun työjaksatte katsoa mun videoita. Me toivon, että se, että me meid asussa hieman pelleilee mun kavereiden kanssa mun synttäreinä on jotakin, mitä tu haluat
voitte katsoa. Ja lisäksi anteeksi siitä, että tämä video tulee yli kuukauden myöhässä. Minun puolustukseksi minä haluan sanoa, että näitä välillä sattuu. Mut joo, 80 000 tilaajassa minä sitten laitan mun äitin pelaa Minecraftia, katon vierestä, kun se yrittää oppia sitä. Ja me itse asiassa ollaan aika lähelläkin sitä jo tässä vaiheessa, et joo. Hyvä, kun me saa 70 000 tilaaja spesiaali ulos hieman myöhässä, ja minun pitäisi jo kohta ruveta tekemään 80 000 tilaaja spesiaalia. Mut oikeesti, iso kiitos teille kaikille, jotka nautitte mun videoiden katsomisesta, ja kiitos kaikista kommenteista, mitä minä olen saanut tän ajan kanssa, kun minä olen tehnyt näitä videoita. Mut hei, nyt minun pitää mennä parturiin. Niin kuin varmaan ensimmäisenä asiana, ja minun täytyy muutenkin lähteä tästä menemään, niin joo. Kiitos kun katsoitte, moi moi!